Ja tosiaan meillä on tänään aiheena tavoitteet ja toiminta samaan suuntaan, ja tapauksina me käsitellään digitalisaatiota ja jatkuvuutta. Ja lämmitellään vähän näppissormiakin, niin voitte ottaa kantaa tuonne viestikenttään vaikka näistä vaihtoehdoista vähän. Nämä on hiukan tosi kärjistäviä kenties, mutta vähän, että miten näette itse asian, että voit kirjoittaa ihan vaikka vain tuon numeron tai jonkun muunkin kommentin viestikenttään siitä, että digitalisaatio, paras tapa kehittää sote-alaa vai hypetetään ihan liikaa perusteetta vai kenties, että digi- ja hoidon jatkuvuus on sellaiset vastinparit, joita ei oikein saa sopimaan yhteen. Vai onko kenties hoidon jatkuvuus se ainoa oikea suunta kehittää vai saako se nyt sitten liikaa huomiota sun mielestä tässä nykyisessä kehittämistyössä vai jotain ihan muuta? Niin kirjoitelkaa vähän sinne viestikenttään, samalla varmaan odotellaan vielä hetki muita saapuviksi paikalle. Se 4 ainakin saa kovasti kannatusta, eli jatkuvuutta korostetaan, ja siitähän on kyllä tutkimusnäyttöäkin. Tänään taidetaan sitäkin vähän sivuta. Ja sitten tulee kilpaileva 1, eli digitalisaatiota kannatetaan kehittämissuuntana. Ja tosiaan niin tänään meidän niin kuin ikään kuin yläotsikko on se, että miten saadaan tavoitteet ja tekeminen menemään niin kuin kohti sitä toivottua tulevaisuutta. Ja me käsitellään sitä näiden digitalisaatio- ja hoidon jatkuvuuden niin kuin tapausten kautta. Sitten siellä tuli 6, jokin muu mikä, eli hoidon jatkuvuus yhdistettynä sitten, olisiko se sitten tuohon digitalisaatioon, veikkaanko oikein. Voidaan vaikka ottaa vielä tuohon chattiin ylös nämä vaihtoehdot, että voitte äänestää vielä kun me lähdetään vaihtamaan dioja pikkuhiljaa, niin tuli vähän isolla fontilla, mutta näkee vähän kauaskin. Lähdetään sitten vähän esittäytymään. Voitte antaa ääniä vielä tuolla chatissa mielellään, vaikka ihan pitkin matkaa ja kommentoikaa vapaasti siellä chatissa. Yritetään ottaa sitten huomioon meidän sisällöissä tarpeen mukaan myöskin sitten teidän näkökulmat ja kysymykset ja kommentit. Mutta vähän tämän päivän puhujista. Mä oon Soila Karreinen, taustaltani yleislääketieteen ja sitten hiljattain myös terveydenhuollon erikoislääkäri ja laadun ja potilasturvallisuuden erityispätevyyden hain myös tässä hiljattain. Mä oon tällä hetkellä pääsääntöisesti väitöskirjatutkijana Tampereen yliopistossa, jossa tutkin erityisesti johtamisen näkökulmasta muutoksen tekemistä ja tämmöistä niin kuin resilienssiä. Sitten toisena työnä mulla on tämä Mediellin valmentajuus, jota teen sitten vähän pienemmällä prosentilla. Aiemmin on ollut TK-lääkärinä ihan kliinisessä työssä aluksi ja sitten kehittämisen kautta päädyin johtamistehtäviin ja käväsin ministeriössä ennen yliopistouraani. Mulla on Lean-valmentaja ja ratkaisukeskeisen Reteaming-valmentajan tämmöiset koulutukset taustalla ja myöskin rakentavan vuorovaikutuksen ohjaaja olen. Ja tänään mulla on kaverina täällä Elisa. Elisa esittelee itsensä. Moikka, mä oon tosiaan Elisa Jokelin. Mä oon kanssa yleislääketieteen erikoislääkäri ja Lean-valmentajaksi myöskin kouluttautunut tässä ja itse teen kanssa väitöskirjaa vähän niin kuin tästä samasta aiheesta, mistä nyt puhutaan, eli miten yhdistetään monta kilpailevaa tavoitetta tai tietyllä tavalla kilpailevaa tavoitetta keskenään. Ja tosiaan on yli 15 vuoden kokemus nyt erilaisissa paikoissa nimenomaan tästä tekemisestä, että niin kuin paljon nähnyt erilaisia keissejä ja tosi mielellään jakaa niitä sitten teidän kanssa. Mä huikkaan tässä välissä sen vielä, että meillä on tosiaan tallennus päällä, niin älkää sitä ihmetelkö ja tämä tulee sitten teille sähköpostiin myöskin tallenne ja löytyy sitten meidän sivujen kautta. Tärkeä lisäys. Ja lähdetään nyt sitten kohti tätä aihetta ja me ollaan tähän valittu tämmöinen quintuple aim-näkökulma, jonka kautta me lähdetään sitten hahmottamaan just näitä, niin kuin Elisa sanoi tuossa, että hiukan ehkä niin kuin
toisinaan kilpailevatkin asiat, että miten niitä voisi hahmotella niin, että kuitenkin suunta pysyy niin kuin sinne, minne se on asetettuna. Ja monelle on toi Triple Aim tuttu sellaisena kehyksenä, jolla niin kuin terveydenhuollon toimintaa on pitkään hahmotettu. Ja siitä tuli tämmöinen täydennetty versio Quadruple Aim, nelimaalina usein puhutaan Suomessa. Eli se sisältää sitten niin kuin paitsi sen potilaan kokemuksen ja tämän niin kuin väestön terveyteen liittyvän laatuaspektin ja kustannusten hallinnan lisäksi myöskin sen ammattilaisten hyvinvoinnin. Ja nyt sitten vuonna 2022 törmäsin itse tai siis tänä vuonna törmäsin, mutta vuonna 2022 oli julkaistu tämä Quintuple Aim kehystys, jossa oli sitten vielä otettu mukaan palveluiden tasavertaisuus, tämmöinen niin kuin oikeudenmukaisuuskulma tähän ajatteluun. Eli niin kuin ajatuksena, että kun terveydenhuoltoa johdetaan ja rakenteita muokkaillaan, niin pitäisi tutkailla ikään kuin asiaa kaikista näistä 5 kulmasta. Luottaako ihmiset niihin palveluihin ja tulevatko siellä autetuiksi? Tehdäänkö vaikuttavaa työtä laadukkaasti, eli tämä väestön terveyskulma huomioiden, pystytäänkö sitä järjestelmää ylläpitämään taloudellisesti, ja sitten onko meillä osaavia ja jaksavia työntekijöitä, eli se ammattilaisten hyvinvointi. Ja nyt sitten viimeisimpänä lisäyksenä tämä palveluiden tasavertaisuus, että pääseekö ihmiset palveluihin samoin perustein, ja kohdellaanko heitä siellä myöskin niin kuin samoilla tavoilla. Ja meidän se, minkä takia me on tähän otettu, on se, että meidän arkihavainto Mediellissä on se, että asiakasorganisaatioissa saatetaan tehdä linjauksia johonkin tavoitteeseen, ja sitten lähdetään siinä niin kuin kehittämisessä kuitenkin ikään kuin tekemään sen vastaisia uusia linjauksia. Ja näitä me tosiaan tutkitaan nyt tänään sen digitalisaation ja jatkuvuuden case-esimerkkien kautta. Ja nimenomaan lähestytään näistä 5 kulmasta sitä niin kuin ajoittaista ristiriitaa, jota voidaan niin kuin välillä nähdä meidän niin kuin eri niin kuin tavoitteiden ja sitten myöskin tekemisen välillä. Niin sen vuoksi tämä viisikko tässä nyt on meillä esillä. Joo, ja meidän, anteeksi, jatako vaan. Ole hyvä. Niin, että meidän viesti on se, että kyllä nämä 5 kulmaa on mahdollista yhdistää ja on mahdollista niin kuin tavoitella samaan aikaan niin kuin hyviä tuloksia monessa eri mittarissa, mutta se vaatii vähän niin kuin miettimistä, että me käydään nyt niitä käytännön tekemisen tasoja tässä sit läpi. Ja ihan ensimmäisenä näytetään teille, tässä on nyt esimerkki yhdeltä meidän asiakasorganisaatiolta, miten he ovat niin kuin sanottaneet näitä useita eri tavoitteita. Eli tuolla vasemmalla näkyy vihreällä pohjalla ne niin kuin isot tavoitteet. Okei, haluaa saatavuutta parantaa, jatkuvuutta parantaa, palvelujen kohdentumista. Tästä tulee tämä tasavertaisuusnäkökulma, asiakasnäkökulma ja henkilöstönäkökulma. Ja sitten tässä on niin kuin tarkemmin ovat vieneet vielä niin kuin mittaritasolle, että okei, että mitä se nyt sitten niin kuin tarkoittaa. Ja monet teistä on varmaan tehnyt niin kuin samaa työtä ja ehkä olette havainnut sen, että niin kuin useaan eri maaliin ajaminen samanaikaisesti on niin kuin vaikeaa ja se on kaikille vaikeaa. Ei se kenellekään niin kuin ihan yksinkertaisesti tapahdu, mutta pitää lähteä siitä, että ne isot tavoitteet on purettu pienemmiksi palasiksi ja nimenomaan sitten semmoisiksi mittareiksi, että ne näkyy siellä ihan niin kuin asiakasrajapinnassa asti. Koska sitten jos teillä on joku kulma, se on asetettu tavoitteeksi tai vaikka strategiassa, visiossa puhutaan asiasta kauniisti, mutta sitten jos sitä ei ole purettu sinne ihan niin kuin siihen tekemiseen saakka, että mitä joka ikinen niin kuin henkilöstön edustaja pystyy tekemään tämän tavoitteen saavuttamiseksi, niin sehän näkyy siinä mittaroinnissa. Niin jos sitä ei ole siellä mittareissa tai johdeta päivittäin siellä tosiaan niin kuin palvelujen tuotannossa, niin sitten on tosi paljon vaikeampaa saavuttaa sitä tavoitetta. Mutta tämä oli hyvä esimerkki heiltä, että millä tavalla he olivat tämän
paloitelleet. No, Soila puhui jo tosiaan tuosta, että okei, me tänään käytetään nyt esimerkkeinä niin kuin digitalisaatiota ja sitten jatkuvuutta. Ja siis eikös digi nyt tule joka tapauksessa? Tulee. Me emme missään tapauksessa sitä kyseenalaista, emmekä näe, että se on vastakkainen millekään muulle hyvälle tavoitteelle. Tässä on vain niin kuin esimerkkejä otsikoista, mitä nyt kuukauden ajalta löysin Lääkärilehdestä, mutta se, mikä niin kuin harmillisesti monesti näkyy, että sitten kun se digitalisaatio tulee ja niitä palveluja tehdään, niin sitten ne käytännön toimenpiteet onkin kuitenkin vastakkaisia esimerkiksi sille hoidon jatkuvuuden ylläpitämiselle tai vaikka esimerkiksi palvelujen tasavertaiselle niin kuin saatavuudelle. Eli uskomme vahvasti siihen, että kyllä näitä palveluja täytyy niin kuin sähköistää ja täytyy digitalisoida ja miettiä ne prosessit niin kuin, uudestaan digisti, mutta se pitää tehdä niin kuin ajatuksen kanssa. Tämmöinen selvitys tuli viime vuonna valtioneuvostolta, kun digitaalisten palvelujen vaikutukset sosiaali- ja terveydenhuollossa. Erinomainen asiakirja, kannattaa siihen tutustua. Nostettiin tähän webinaariin muutama huomio sieltä. Tuossa taulukossa näkyy nyt niin kuin hyvinvointialueiden niin kuin oma arvio, miten heillä kokee kypsyyttä tuottaa digipalveluja asteikolla 0–5. Ja tästä niin kuin nostasin esille ton, että kaikista korkeimmat pisteet saa nyt tuolta vaatimuksenmukaisuudesta ja turvallisuudesta. Eli teknisesti koette, että teillä on niin kuin edellytyksiä tehdä hyviä digitaalisia palveluja. Mutta sitten esimerkiksi tuo toimintamalli sai niin kuin alhaisimmat pisteet. Eli niin kuin luottamus siihen, että että oikeasti tämä toimintamalli sit niin kuin palvelee näitä meidän asiakkaita ja on mukavaa henkilöstölle käyttää ja niin edelleen, niin siinä se itseluottamus ei sitten ehkä välttämättä olekaan niin kova. Ja sen takia myös koettiin, että tästä on nyt niin kuin hyvä puhua, eli digitalisaatio tulee, mutta miten se tehdään, että se toteuttaisi näitä niin kuin 5 maalin kaikkia kulmia, niin devil is in the details niin sanotusti. Me käydään niitä yksityiskohtia tänään sitten läpi. Mennään tuohon ekaan kulmaan. Eli me haluttiin aloittaa työntekijäkokemuksesta. Eli kun te teette digitalisaatiota, kun te teette hoidon jatkuvuutta, onko teillä samaan aikaan mielessä, että miten teidän työntekijät jaksaa ja riittääkö heidän osaamisensa? Saattaa olla, että työvoimavaje on teillä kaikilla niin kuin ihan selkeästi tiedossa, että sehän on se toimintaympäristö, missä me ollaan. Tässä nyt näkyy 2022 työvoimavaje. Siellä niin kuin puhutaan reilusti yli 10 000, 15 000 melkein, jos puhutaan hoitajista eri positioissa ja lääkärit sinne. Sitten tulee sosiaalityön erityisasiantuntijat, eli vaje on massiivinen tällä hetkellä meidän palveluissa. Eli mitä ikinä me tehdäänkään, niin se joudutaan tekemään käytännössä niin kuin vajaalla resurssilla. Sen lisäksi, tuossa näkyy hoitotyön avoimien työpaikkojen lisääntyminen vuodesta 2006 lähtien, eli sekin käyrä on aika massiivinen. Ja sitten, että meillä on seuraavien 10 vuoden aikana 1/3 nykyhenkilöstöstä jäämässä joko vanhuuseläkkeelle, ja varsinkin on tuo työkyvyttömyyseläkkeiden osuus on tosi iso. Eli niin kuin porukkaa, ketkä vois olla töissä, niin sitten syystä tai toisesta he joutuu sitten työkyvyn vuoksi jäämään sivuun. Ja meidän viesti on oikeastaan se, että kun te teette sitä kehittämistä, niin pidettäisiin mielessä meidän työntekijät, että me ei implementoida sitä digiä huonosti, vaan että he pysyvät mukana. Heidän niin kuin hyvinvointinsa pysyy hyvänä, osaaminen pysyy hyvänä ja nimenomaan tuetaan heitä siinä, mitä he tarvitsevat. Ja meillä on teille niin kuin vähän ajatuksia siitä, että miten te voitte sen tehdä. Tämän tyyppinen kuva muutoksesta on ehkä tuttu. Tämä on tosiaan John Fisherin muutoksen käyrä. Ja tässä on Riikka Sevennen hieno suomennos tehty. Ja se, mistä halutaan teidän niin kuin
ajatusta saada, on se, että kummalle noista janoista te haluatte viedä työntekijöitänne, kun te kehitätte esimerkiksi uusia digitaalisia palveluja. Eli niin kuin kehittämistä on nähty monenlaista ja välillä se on niin kuin enemmän tai vähemmän niin kuin päänhakkaamista niin kuin seinään, mutta se, että se kehittäminen voidaan tehdä sillä tavalla, että se oikeasti parantaa jaksamista, antaa työntekijöille lisää työkaluja ja jaksamista ja mielekkyyttä siihen työhön. Et tietyllä tavalla sen niin kuin digitaalisten uusien työkalujen ja menetelmien käyttöön ottaminen, sen ei tarvitse olla ehkä aina niin tuskallista kuin mitä sitä valitettavasti monesti niin kuin näkee. Eli silloin kun kehitetään digitaalisia palveluja, niin olettehan ottaneet työntekijäkokemuksen siinä jollain lailla huomioon. Ja ehkä toinen näkökulma on sitten se, että meillä ei ole niin kuin varaa menettää työntekijöitä, meillä ei ole varaa niin kuin vaarantaa heidän hyvinvointiaan, koska he ovat niin kuin se niin kuin pienin resurssi tällä hetkellä, mutta meillä ei ole myöskään varaa siihen, että kehitetään huonosti, koska tietysti ne palvelut on sitä parempia, mitä enemmän sekä niin kuin asiakkaat että henkilöstö on tekemässä sitä uutta palvelua, joten siihen tarvitaan aika paljon sitä meidän aivokapasiteettia, energiaa ja oikeasti perehtymistä, että okei, miten tästä tulisi meidän asiakkaille hyvä, miten tämä tuottaisi sitä lisäarvoa, mitä me halutaan, niin se kaikista arvokkain osaaminen on sillä henkilöstöllä. Niin sen takia se kehittämisen tapa on hirvittävän tärkeä. Tämä siitä samasta selvityksestä, niin siellä oli erinomaisen hyvin palasteltu, että mitkä on itse asiassa ne osaamisvaatimukset ammattilaisille, kun otetaan käyttöön digipalveluja. Ja tuossa on nyt ensimmäisenä teknologiaosaaminen. Ja siellä on ehkä niinku semmoisia nimenomaan teknisiä asioita, mitä monesti tuntuu, että okei, näitä otetaan aika hyvin huomioon ja niitä käydään henkilöstön kanssa läpi. Mutta kun otetaan se uusi palvelu käyttöön, niin itse asiassa palveluosaamisen kokonaisuus tuleekin ihan uudella tavalla meille niin kuin pöydälle keskusteluun. Eli siellä pitää lähteä todellakin miettimään niin asiakaslähtöistä digiohjausta, mitkä ne vuorovaikutuksen niin kuin taidot ja menetelmät on, mitä on esimerkiksi päällekkäiskysynnän hallintataidot. Todella niin kuin relevantti kysymys esimerkiksi just terveyasemaympäristössä, missä meille kysyntää voi tulla, ihminen kävelee paikan päälle, joku soittaa puhelimella, nyt sieltä tuleekin niin kuin digisti viestiä, sitten kollega kysyy jotain, tuolta tulee konsultaatio ja niin edelleen. Eli se niin kuin tilanne, johon työntekijä joutuu, jos häntä ei ole yhtään valmennettu siihen, että miten sä kaikkea tätä esimerkiksi päällekkäiskysyntää hallitset, niin on aika kova ja tätä ollaan kyllä niin kuin nähty. Tulee kysymys eettisestä osaamisesta, eli esimerkiksi palvelujen tasavertaisesta tarjoamisesta. Ja tämä on niin kuin tosi olennaista, kun me mietitään, että kenelle me ollaan näitä palveluja suuntaamassa. Mikä se on se asiakasryhmä, asukasryhmä, missä päin he asuu, minkälaisia palveluja he tarvitsevat. Eli kysymyksiä, joita me ei välttämättä olla tähän mennessä jouduttu miettimään. Kliininen ja substanssiosaaminen, tätäkin käydään niin kuin paljon läpi, minkälaista se on se esimerkiksi hoidon ja palvelutarpeen arviointi. Siinä kun otetaan tätä uutta työkalua käyttöön, mutta kuten näette, niin se on aikamoisessa ehkä vähemmistössä näistä erilaisista niin kuin osaamisista, mitä henkilöstöllä pitäisi olla. Erinomainen jaottelu, sen suosittelen tutustumaan. Eli työntekijöiden niin kuin osaamista haastaa tosi paljon ja tosi monipuolisesti nämä uudet työkalut. No, kuinka sitä muutostilannetta sitten henkilöstön kanssa voidaan käsitellä? Meidän viesti on ehkä se, että niin kuin teknisiin asioihin vähemmän aikaa ja enemmän aikaa nimenomaan sen niin kuin muutoksen käsittelyyn. On se oikeastaan mistä tahansa kehittämisestä kyse.
Tietysti te ensin käytte läpi sen, että mikä se on se yhteisesti sovittu tavoite. Se on varmaan yleinen tapa lähteä asian kanssa liikkeelle. Ja sitten te pohditte, että mitkä ne on ne sovitut toimintatavat, jotka tukevat sen tavoitteen saavuttamista. Melkeinpä varmaan kaikki tekee tämän missä tahansa kehittämisprojektissa. Sitten onkin sellainen kysymys, jota me ei olla kauheasti nähty. Eli miten tämänhetkiset omat ja totutut toiminta- ja käytöstavat haittaa sen tavoitteen saavuttamista? Eli tässä on nyt yksi tosi tärkeä viesti teille. Kun otetaan jotain uutta palvelua käyttöön, halutaan jotain uutta tekemistä, uutta toimintatapaa, jostain pitää luopua. Ja jos me ei käsitellä tätä ristiriitaa henkilöstön kanssa, niin jokainen jää sen kanssa yksin. Ja jokainen lähtee sitten vähän niin kuin omalla tavallaan sitä niin kuin tilannetta ratkomaan. Pahimmillaan se jää sisäiseksi ristiriidaksi ja tietyllä tavalla toiminnan logiikat voi olla niin kuin oikeasti ristiriidassa sit sen kanssa, mitä te yritätte organisaatiossa tavoitella. Eli tämä pitää käsitellä. Toinen on se, että mitä tunteita siihen tilanteeseen liittyy. Monesti jotenkin tuntuu, että Suomessa ajatellaan, että tunteet kuuluu kotiin, tunteita ei tuoda työpaikalle. Me tuodaan kaikki tunteet työpaikallekin. Totta kai ei me voida erottaa niitä meistä. Ja niin kuin mitä isommasta muutoksesta teillä on kyse, niin sitä olennaisempaa teillä on käsitellä myös ne tunteita herättävät asiat. Ja näihin on ehdottomasti niin kuin rakentavia ja eteenpäin vieviä käsittelyn tapoja. Eli sen kanssa ei tarvitse jäädä niin kuin sormisuuhun, mutta se asia pitää kuitenkin käsitellä. Mitä kilpailevia sitoumuksia siihen tilanteeseen liittyy? Eli meidän toimintaympäristö sosiaali- ja terveydenhuollossa on siis tosi kompleksinen ja meidän työntekijät on erilaisissa solmukohdissa ja erilaisissa verkostoissa, joten kun tuodaan joku uusi prosessi, joku uusi työkalu sinne työyhteisöön, niin kilpailevat sitoumukset täytyy myös puhua läpi ja käsitellä. Et esimerkiksi se, että meillä on tietyt vaikka ohjeet laadukkaasta hoidosta, käypähoidosta tai hoitosuositukset, tai että laki vaatii jotain tiettyjä niin kuin laatukriteerejä, versus sit se, että mikä on vaikka määritelty ajankäyttö. Ja se ei tarkoita sitä, että ne on niin kuin lähtökohtaisesti mahdotonta yhdistää, koska te pystytte työyhteisössä niin kuin nämä asiat keskustelemalla yhdistämään sellaiseksi, että teille syntyy työyhteisön sopimus siitä, että okei, miten näitä asioita yhdistetään. Mutta olennaista teillä on se, että se käsitellään yhdessä, jotta jälleen kerran se työntekijä ei jää yksin niiden kaikkien niin kuin ristipaineeseen, koska se on eettisesti todella rasittava tilanne ja tiedetään, että se aiheuttaa paljon sitten kuormitusta työpaikoilla. Viimeisenä tästä pitää myöskin lähteä niin kuin valaisemaan ja haastamaan tiettyjä niin kuin perususkomuksia, mitä meillä kaikilla on. Ja niin kuin näiden niin kuin 4 viimeisen niin kuin osa-alueen käsittelyyn pitää ottaa aikaa sen muutoksen tekemisessä. Varsinkin kun te olette niin kuin tavoittelemassa kaikkia niitä 5 kulmaa, tai vaikka jos teillä on 4 maalikin teidän organisaation tavoitteena, niin on ehdottoman tärkeää, että henkilöstö pääsee näitä kaikkia asioita puimaan. Yksi teema, mitä ollaan viime aikoina paljon nostettu, on se, että kyllä meidän kaikkien tarpeena työpaikalla on psykologinen turvallisuus. Ja näiden edellisten niin kuin teemojen käsittely edesauttaa sitä. Ja tässä ehkä teille niin kuin kannustimena siitä, että kun otatte oikeasti aikaa tämän psykologisen turvallisuuden niin kuin lisäämiseksi, niin se lisää myös sitä luovuutta ja kapasiteettia ja muutoskykyä tehdä ne uudet prosessit hyvin ja saavuttaa niitä teidän tavoitteita, kunhan se haavoittuvaisuus tosiaan otetaan huomioon. Kun te haluatte lisätä sitä psykologista turvallisuutta muutostilanteessa, te olette moni teistä johto- ja esihenkilöitä, niin voitte ottaa muutaman vinkin tästä takataskuun.
Esimerkiksi kun te kohtaatte työpaikalla ongelmia tai haasteita, jotka selkeästi estää niiden tavoitteiden toteutumisen, niistä voi puhua oppimishaasteina. Aina kehystetään oppimiseen, niin se on turvallista sen sijaan, että lähdetään esimerkiksi etsimään syyllisiä. Toinen, että ollaan inhimillisiä ja tunnustetaan ne meidän omat virheet, mitä on tehty, ja kehystetään se taas oppimiseen. Olen tehnyt tämmöisen virheen, mutta mä opin siitä tätä ja tätä asiaa. Kolmantena, ollaan kiinnostuneita niistä ihmisistä siellä meidän työpaikoilla. Ja se on sitä niin kuin ihmisten johtamista, ja sitä pitää tehdä ihan niin kuin päivittäin. Ja nämä on niin kuin tämmöisiä käytännön vinkkejä, millaista psykologista turvallisuutta muutostilanteessa kuin tilanteessa voidaan sitten niin kuin lisätä. Otetaan tästä yksi esimerkki, että miten sitä voisi tehdä osana kehittämisprojektia. Tehdään tästä tämmöinen kysely. Eli Annika laittaa tuonne meidän kommenttikenttään kyselyn päälle ja te voisitte vastata tosiaan siihen, että ottakaa mieleen joku viimeisin kehittämisprojekti, niin miten siinä huomioitiin näitä perustarpeita? Olkaa hyvät. Huikkaat sä, Annika, sitten, kun meillä on tulokset? Kyllä. Ja jos on niin, että oma Teams ei mahdollista vastaamista tuohon kyselyyn, niin voitte tosiaan myös sinne kommenttikenttään kirjoittaa. Siellä on tullut eniten tuohon ymmärryksen lisäämiseen. Vielä nousee vastauksia lisää. 8 vastausta on tällä hetkellä. Laittakaa vaan sinne rauhassa. Ja te pystytte tuosta kommenttikentästä nyt seuraamaan ihan livenä, miten se muodostuu. Ja tästä alkaa muodostumaan aika hyvin niin kuin kokonaiskuva, että miten meidän kehittämisprojektit monesti on rakennettu. Totta kai niissä jaetaan paljon tietoa, pystytään tukeutumaan toisiimme, mutta sitten on myös asioita, jotka on ehkä jääneet osittain sivuun. Ja tässä meidän niin kuin oppi on se, että kun te implementoitte uusia prosesseja, niin tämä näkökulma, se henkilöstön kokemus, pitäisi myös toteutua siellä sen lisäksi, että okei, lisätään tietoa, ymmärrystä, saadaan selkeyttä vaikka projektiin. Mutta miten nämä muut tarpeet sitten toteutuvat? Se oli yksi esimerkki siitä, että miten näitä tarpeita voidaan kaivaa sieltä henkilöstöstä. Me ollaan tehty tätä paljon, eli nimenomaan pointtina on se, että me fasilitoidaan henkilöstö, esihenkilöt ja tarvittaessa keskijohtoakin tosiaan niin tekemään se kehittäminen itse. Ja nimenomaan pääsette valaisemaan, mitkä on ne henkilöstön tarpeet liittyen siihen teidän projektiin ja miten ne niin kuin sovitetaan yhteen sekä sen toiminnan kehittämisen että sitten ne teidän tavoitteiden kanssa. Ja sen henkilöstön näkökulman huomioon ottaminen on ihan super tärkeää siinä kehittämisessä. Sitten Soila, ole hyvä. Joo, haluan vielä kovasti kompata tuota, mitä Elisa tuossa hyvin toi esiin, tämä tarvetietoisuus ja tarvetietoinen ja lähtöinen kommunikaatio on semmoinen mun lempilaji sieltä rakentavan vuorovaikutuksen puolelta ja kyllä kannustan tutustumaan siihen niin kuin ajatusmaailmaan, että me ihmiset aina toimitaan jostain tarpeesta lähtien ja ne on meille itse asiassa ihan samanlaisia, mutta se näkyy esimerkiksi tuossa kehittämisessä sillä lailla, että eri ihmisillä eri ajan hetkinä on eri niin kuin tarpeet ehkä enemmän pinnalla kuin sitten taas toiset ja parhaiten siitä selviää kun kysyy.
että mitä joku ihminen kaipaa ja tarvitsee juuri sillä hetkellä voidakseen vaikkapa toimia sitten tässä vaikkapa jonkinlaisessa uudessa tilanteessa. Mutta lähdetään siihen seuraavaan kulmaan, joka on sitten ehkä se toinen, niin kun, jos nyt on pakko valita tärkeimmät, niin valitsisin nämä, että potilaat ja sitten ammattilaiset. Niin lähdetään katsomaan sitä potilaskokemuksen kulmaa tästä 5 kulmasta. Tavallaan siitä tulokulmasta juurikin, että miten ihmiset luottaa ja kokee saavansa niin kuin apua, tukea siellä meidän palveluissa. Ja tämä on kuva semmoisesta, muistaakseni joka toinen vuosi ilmestyvästä raportista State of Health in the EU, eli EUn terveystila-raportti, voisi sanoa näin. Ja tässä näkyy ihan, vaikka ei näkiskään tuota skaalaa, niin näkee sen, että käyrä voimallisesti nousee, ja kyseessä on siis käyrä, jossa kuvataan ihmisiä, jotka ovat odottaneet yli 6 kuukautta hoitoon. Vuodelta 2019 tuo käyrä lähtee nousemaan. Korona ei varmasti tilannetta helpottanut, mutta ei myöskään selvästikään aiheuttanut, koska tämä kehityskulku lähti jo ennen sitä niin kuin vuotta 2020 etenemään. Ja tämä on ehkä yksi niistä asioista, jotka niin kuin, meitä haastaa tämä niin kuin hoidon saatavuus tällä hetkellä terveydenhuollossa. Ja on semmoinen yksi niin kuin iso asia, jonka kanssa esimerkiksi me Mediellissä tehdään paljon töitä, että saadaan saatavuus kohdilleen. Toki 6 kuukauden odotusajat harvemmin on sit perusterveydenhuollon heiniä, vaan puhutaan ehkä enemmän erikoissairaanhoidosta, mutta kansainvälisesti katsottuna meidän perusterveydenhuollonkin niin kun saatavuus on aika valtavan pitkä se odotusaika. Mutta katsotaan sitten vähän muistakin kulmista tätä asiaa. Tämä on kuvakaappaus julkisesta raportista Keusoten osavuosikatsaus laadun, asiakas- ja potilasturvallisuuden raportoinnista. Ja tässä niin kun varmasti monelle aika tuttuja tulokulmia siihen, mutta hyvin niin kun mun mielestä koostettu se, että miten niin kun kannattaa tätä niin kun potilas- tai asukaskokemustakin lähteä katsomaan monelta eri kulmalta. Ja tässä on tosiaan niin kun palveluiden käyttäjien eli asiakkaiden näkökulmasta katsottu NPS:ään, eli tätä Net Promoter Score lukemaa, eli saadaan tämmöinen ihan numeraalinen luku siitä, että miten ihmiset suosittelisi palveluita. Tässä varmasti heillä näkyy se, että ollaan oltu sote-uudistuksen ihan ensi aallossa silloin ja aika kaukana vielä tuosta heidän itse asettamastaan tavoitteesta. Tavoitteet toisaalta kannattaa pitää korkeina, että tulee pyrittyä johonkin. Mutta sen lisäksi on katsottu sitten tämmöisten väittämien kautta, että sain tarvitsemaani hoitoa ja sitten toisaalta, että koin tulleeni kuulluksi. Eli juuri niitä tarpeita, mitä äsken tuossa kyseltiin ja mitä voi skriinata sieltä henkilöstöltä, niin ihan samoin niin kuin voi kysellä niiltä niin kuin meidän palveluiden käyttäjiltä, että saitko tukea, saitko tietoa, mitä nyt ikinä tekee mieli kysyä. Että siinähän niin kuin voi hyvin monilla eri tavoilla katsastella sitä asiaa ja eri tarpeista lähtien. Ja sitten he myöskin on katsastellut sitä, että miten niin kuin asiakaspalautteita käsitellään ja mistä ne kertoo. Eli tuolla on niin kuin paitsi käsittelyaikoja, niin myöskin se, että miten niitä luokitellaan, että mitä ne asiakaspalautteet ja muistutukset koskee. No sitten seuraavassa kuvassa minulla on vähän toisenlainen tulokulma. Tässä on nimenomaan nyt sitä digitalisaatiota katsottu. Pahoittelen huonolaatuista kuvaa, sitä ei paremmaksi saanut. Mutta tässä on siis kysytty nimenomaan Päijät-Sote, tämä on vuodelta 2021 raportti, niin chat-palvelun asiakaskokemusta. Ja nimenomaan niin kuin vasemmalla on kysymys, että oliko asiointi helppoa, ja oikealla sitten ehkä mielestäni vielä tärkeämpi se, että saiko asian hoidettua. Ja se, mikä tässä näkyy, niin on se, että eri palveluissa kokemus on aika erilainen, kertoo ehkä palvelun käyttäjien niin kuin ikään kuin profiilista, että kuntoutuspalveluissa chattia ei koettu ihan yhtä helpoksi kuin vaikkapa suun terveydenneuvonnassa. Ja sitten toisaalta myöskin näkee sen, että selvästi pienempiä prosentteja siitä, että saiko asian hoidettua chatin kautta, kuin että oliko se helppoa. Eli miten se meidän niin kuin koko toimintamalli niin kuin tukee sitä, että voidaanko niitä asioita hoitaa siellä chatissa vai ei.
niin täytyy niin kuin tavallaan huolehtia myöskin siitä puolesta, että onko se vaan tavallaan niin kuin informaatiokanava vai onko se joku sellainen, missä niin kuin oikeasti asiat sitten myöskin etenee. Mutta tämäkin on sellainen, että voi katsastella vähän erilaisilla kysymyksen asetteluilla. No sitten mä lähden vähän vielä viemään siitä niin kuin potilas- tai asiakasajattelusta sinne asukasajatteluun. Meillä oli tuossa keväällä tämmöinen aiemmin tänä vuonna otsikko, että luottamus terveydenhuoltoon on romahtanut ja se on todellakin niin kuin huomattavan paljon alhaisempi kuin aiemmin. Aiemmin siitä muun muassa Lääkärilehti ja ihan valtakunnan lehdetkin kirjoitteli isoja otsikoita. Anteeksi, toihan on jo viime vuodelta näköjään tuo otsikko. Itselläni tuli vastaan nuorisobarometrista tieto sekaisin chatin kautta, että jopa 60% nuorista haluaa käyttää tarvitsemiaan palveluita myös digitaalisesti, mutta samaan aikaan vain 10% uskoo sen olevan mahdollista. Eli se luottamus siihen, että saa palveluita sellaisella tavalla, kun itse haluaisi niitä käyttää, niin ei ole kovin korkea. Ja tämä on ehkä semmoinen kulma taas, joka ei niin nouse keskustelussa esiin, että meillä ehkä enemmän on äänessä, sanotaanko äänestysikäiset henkilöt, jotka sitten ehkä niin kuin enemmän korostuu se, että ihmiset on hiukan ehkä vastahankaisiakin käyttämään digipalveluita, ja samaan aikaan me voitaisiin niin kuin panostaa siihen, että meidän nuoret saa palveluita siten, kun he niin kuin haluaisi niitä käyttää. Ja katsotaan vielä sitten tästä niin kuin, vähän niin kuin kaksijakona tätä, että minkälainen niin kuin kysymyksen asettelu tai huoliasettelu voi olla vaikka jollain asukkaalla nyt näistä digipalveluista. Siellä voisi herätä hyvinkin kysymyksiä asukkaiden joukossa, että pystynkö mä käyttämään niitä palveluita, haluanko mä käyttää niitä palveluita. Esimerkiksi toista saattaa auttaa se, että se on digitaalinen, kun ei tarvitse ajaa pitkää matkaa tai kulkea hankalaa matkaa julkisilla. Tai se voi olla niin kuin ajankäytöllisesti helpompaa diginä, tai sitten toisaalta, niin kuin, että ei haluakaan muuntaa sitä vuorovaikutusta ammattilaisen kanssa semmoiseen digitaaliseen etäpohdintaan. Sitten toisaalta just nämä tarpeet jälleen, että huomioidaanko mun tarpeeni siinä etäpalvelussa, onnistutaanko rakentamaan yhteyttä, huomioimaan ne niin kuin luottamuksen ja kuulluksi tulemisen tarpeet, pystytäänkö niin kuin mut vakuuttamaan siinä, että on niin kuin turvallista ja että tieto välittyy oikealla tavalla ja niin edelleen ja niin edelleen. Siellä voi nousta eri ihmisillä erilaisia tarpeita ja myös eri tilanteissa. Ja auttaako minua toisaalta niin kuin just se oikea ammattilainen, josta mulla on eniten hyötyjä, ja onko hän ehkä mulle tuttu vai onko hän mulle tuiki tuntematon, mikä niin kuin palautuu siihen yhteyden luomiseen ja luottamukseen muun muassa tosi vahvasti. Sitten samaan aikaan, niin kuin Elisa tuossa puhui, että niin kuin pitäisi muistaa miettiä näitä kulmia vähän niin kuin samaan aikaan, ja näiden kulmien lisäksi niin kuin se, että jos meillä on vaikka 2 tavoitetta, että me haluttaisiin lisätä sekä digiä että parantaa hoidon jatkuvuutta, niin sitten täytyy niin kuin miettiä myös se toinen puoli, jotta ei ajauduttaisi siihen tilanteeseen, että lähdetään tekemään kilpailevia tavoitteita ja kilpailevaa tekemistä ja joudutaan ottaa niin kuin taka-askeleita. Että voisi samaan aikaan miettiä, että entäs ne muut palvelut? Saanko edelleen tarvitessani niitä muita palveluita vai jäänkö mä ilman? Pääsenkö mä niihin yhtä helposti kuin tähän digipolkuun vai joudunko mä menemään digipolun kautta vai kiertämään sen jollain tavalla? Ja sitten myöskin se, että onko ne palvelut suunniteltu mun viiteryhmälle vai ehkä joku toinen väestöryhmä edellä ja kuulunko mä vaikka semmoisen väestöryhmään, joka siitä huolimatta pystyy hyvin käyttämään palveluita vai kuulunko mä väestöryhmään, jolta sitten jää palvelut kyllä kokonaan hyödyntämättä. Että tavallaan sopiiko palvelut minulle vai pitääkö mun sovittaa itseni niihin palveluihin? On semmoinen niin kuin kysymyksen asettelu, mitä me kehittäjät ja johtajat voitaisiin miettiä. No se, miten niin kuin Medielli, minkä takia me nostetaan näitä, niin on se, että nämä nousee meidän arkityössä esiin, että me niin kuin pyritään meidän asiakkaiden kanssa just niin kuin valottamaan sitä, että minkälaisia ihmisiä ja minkälaisilla tarpeilla he hakeutuu palveluihin ja harjoitellaan sitä asiakaslähtöistä ajattelutapaa ihan niin kuin hyvinkin niin kuin konkreettisella tasolla ja toisaalta myös strategisella tasolla, että niin kuin mietitään sieltä ihan niin kuin ylemmän johdon kanssa niitä tavoitteen asetantoja ja sitten lähdetään tekemään sitä kerroksittaista johtamisajattelua, että miten se näkyy sitten siellä ihan arkityössä. Ja sitten tavallaan autetaan myöskin näkemään sitä monialaisuuden etuja ja haasteita. Tuossa
mainitsin siinä digikokemuksessa, että onko siellä just se tavallaan sopivin ammattilainen vai ei. Eli luodaan toimintamalleja, joilla voidaan niin kuin tukea sellaista kulttuuria, jossa eri ammattilaiset voi paremmin toimia yhdessä ja hyödyntää toistensa osaamista. Niin tämä on sellaista meidän arjessa näkyvää tähän teemaan liittyvää tekemistä. Mutta siirrytään sitten Elisan johdolla seuraavaan kulmaan. Eli sitten mennään siihen väestön terveyteen. Eli niin kun ollaan tehty henkilöstön kanssa ensin kehittämistä, joka on tukenut heidän niin kun hyvinvointia, osaamista, jaksamista. Ollaan autettu potilaita, he ovat saaneet palveluja ja sitten vielä varmistetaan, okei, onhan tämä nyt oikeasti vaikuttavaa työtä myöskin. Että me oikeasti edistetään sitä terveyttä ja hyvinvointia. Ja tähän nyt näkökulmia nimenomaan tämän hoidon jatkuvuuden kannalta, eli tässä oli iso norjalainen tutkimus, joka olette saattanut tämän kuvan jo nähdä, että hoidon jatkuvuus se vähentää päivystyskäyntejä, sairaalahoitojaksoja ja kuolleisuutta. Ja tässä nämä eri värilliset palkit kuvaa sitä, että niin kuin mikä on ollut sen niin kuin hoitosuhteen pituus ja kuinka paljon se on sit vaikuttanut siihen, että mitä pidempi hoitosuhde, niin sitä vähemmän tosiaan päivystyskäyntejä ja sairaalakäyttöä ja ihan kuolleisuutta. Eli se on ihan selkeä, että hoidon jatkuvuus hyödyttää terveyttä. No, tässä on sitten kuva, joka kertoo siitä hoidon jatkuvuudesta niin kuin Suomessa. Tässä on 2019 lähtien ja tosiaan niin kuin Soila sanoi, korona tähän varmasti vaikuttaa, mutta ei se ainoa selittävä tekijä voi olla. Mutta hoidon jatkuvuus on meillä koko ajan huonontunut ja nyt pitäisi kyllä saada tämä kelkka kääntymään. Samaan aikaan sitten on tietysti lisääntynyt. Tässä näkyy toki niin kuin koronahyppäys, mutta nyt on tällä hetkellä lähtenyt pikkasen laskuun, mutta tuskinpä me ihan näihin alhaisiin lukuihin tuolta 2015 enää palataan, vaan kyllä tämä tulee olemaan meidän niin kuin arkipäivää tulevaisuudessa. Ja tietysti tämä linkittää tämän nyt tähän 4. kulmaan, eli pystytäänkö sitä järjestelmää ylläpitämään. Se on ihan selvää, että ei me voida samalla tavalla palveluja tuottaa kuin 80-90-luvulla. Niin kuin monestakin näkökulmasta, mutta ihan vaan se, että kyllä se niin kuin digitaalisuus pitää ottaa ehdottomasti niin kuin isommin huomioon. Ja otetaan tuo 5. kulma tuossa sitten vielä seuraavana, niin Soila, ole hyvä. Eli nyt tämä uusin tulokas, equity, kääntyy ehkä parhaiten tasavertaisuudeksi tai oikeudenmukaisuudeksi. Ja ehkä meidän monien ajatuksissa nimenomaan terveyserojen kaventamiseen. Mutta katsotaan vähän sieltä palveluiden tasavertaisuuden kulmasta sitä, että miten sitten siellä palvelujärjestelmän syövereissä tätä asiaa voisi lähestyä. Ehkä sellaisilla kysymyksen asetteluilla ja pohdinnoilla kuin, että ratkaiseeko vai tuottaako esimerkiksi palveluissa tehtävä muutos jotain niin kuin tasavertaisuuden ongelmia. Onko meillä alueita tai väestönosia, joiden välillä on niin kuin epätasavertaisuutta tai palveluihin liittyvää niin kuin vaikkapa nyt sitä, että ei vajetta siitä, että saa palveluita ja tukea omiin ongelmiinsa ja haasteisiinsa. Keille me niitä palveluita juurikin suunnitellaan? Kenen ehdolla, kenen hyöty edellä? Mennäänkö niin kuin tavallaan sen ison massan ajatuksella vai mennäänkö jonkun pienemmän joukon, joka tarvitsee ehkä enemmän panostusta ja ohjausta tai muuta? Et mikä on se painopiste siinä meidän tekemisessä? Suomessa on tyypillisesti niin kuin terveydenhuolto kaikkinensa on sellaista ehkä enemmän niin kuin sairaudenhoitopainotteista kuin terveyden edistämispainotteista nykyään. Eli me ollaan hyvin eteviä hoitamaan tauteja ja sitten me voitaisiin näiden kansainvälisten vertailujen mukaan pikkasen enemmän panostaa siihen, että me estettäisiin niiden tautien syntymistä. Ja tämä ehkä niin kuin myöskin näkyy sitten tässä tasavertaisuuspohdinnassa, että ketkä pääsee sitten taas niin kuin myöskin hoitoon siinä vaiheessa, kun heillä jo tauti on,
ja oltaisiko me voitu jossain väestöryhmässä toimien estää sitten niiden kehittymistä. Eli myöskin niin kuin paitsi se palveluiden tasavertaisuus, niin huomioitaisiin myös se terveyden ja hyvinvoinnin tasavertaisuus, että mihin väestöryhmään pitäisi kohdentaa palveluita. Meillä on ihan selviä joukkoja, joiden hyvinvointi ja terveys on erityisen huonolla tolalla, ja niistä ehkä aika harvoin puhutaan, ja yksi huonoimmin voimista on muun muassa sakkovangit, ja en ole juurikaan nähnyt otsikoita siitä, että miten voisimme parantaa sakkovankien terveydentilaa. Ja juurikin tämä kielen, kulttuurin, ikäryhmän, asuinalueen, sosiaalisen tai taloudellisen aseman vaikutus siihen, että miten ne palvelut myöskin sitten kohdentuu johonkin väestöryhmään. Ja miten sitten kansainvälisessä vertailussa, niin tässä kuvissa vasemmalla on se osuus suomalaisista, jotka on kokenut, että heillä on tarpeita terveydenhuollon palveluille, mutta ei ole niitä saanut. Ja siinä on kevät 2021 ja kevät 2022. Ja me nähdään, että EU:ssa tilanne, eli tuo sininen palkki, on aika stabiili ja Suomessa on aivan huomattava nousu näinkin lyhyessä ajassa. Tämä keskustelee samaa tarinaa kuin se ensimmäinen mun näyttämä kuva, jossa se oranssi kuvaaja oli voimakkaassa nousussa vuodesta 2019 lähtien. Ja oikealla puolella puolestaan näkyy Pohjoismaihin ja EU-keskiarvoon verrattuna se, että meillä on niin kuin tyydyttämättömiä terveydenhuollon tarpeita ihmisillä enemmän kuin EU-ssa ja Pohjoismaissa keskimäärin, ja siellä on myös huomattava ero tuloluokkien välillä, eli toi ylin toi tommonen palkki on Suomi, ja siinä vasemmalla haalea pallero on matalan tuloluokan ihmiset, ja sitten tuo tumma oikean puolen pallero on korkeamman tuloluokan ihmiset, ei anteeksi, just toisinpäin, mutta et siinä on huomattavan pitkä tuo jana, kun verrataan vaikkapa muihin Pohjoismaihin tai myöskin tuohon koko EU-hun, ja huomionarvoista on myöskin se, että itse asiassa meillä myöskin niin kun henkilöt, joilla on ihan hyvät tulot, niin heilläkin on enemmän näitä tyydyttämättömiä terveydenhuollon tarpeita kuin monissa maissa matalatuloisilla henkilöillä. Eli meidän järjestelmä on niin kuin aika huono vastaamaan meidän asukkaiden tarpeisiin, ja lisäksi se on sitten vielä epätasavertainen, epäoikeudenmukainen. Että ihan aiheellinen kulma lisää siis tähän kehikkoon, ajattelukehikkoon. Ja sitten mä törmäsin tällaiseen, tein yhtä luentoa ja otin mukaan tämän tähänkin, kun sopi erittäin hyvin aiheeseen. Jo vuodelta 2013 THL:n tällainen ihan tarkistuslista hyvinvointi- ja terveyserojen kaventamiseksi ja ihan vaan helpottamaan näiden asioiden hahmottamista, niin itse ainakin näen, että nuo oikean puolen kysymykset on aika otollisia pohdittavaksi silloin, kun tehdään vaikka niitä linjauksia ja tavoitteita asetetaan. Seurataanko me sitä eriarvoisuutta jollain tavalla ja tehdäänkö me jotain toimintatapojen muutoksia ja arvioidaanko taas niiden vaikutuksia siihen eriarvoisuuden kehitykseen. Ja arvioidaanko me sitä, että jos me valitaan joku keino, että onko se käyttökelpoinen eriarvoisuuden vähentämiseksi. Ja sitten myöskin arvioidaan sitä, että jos me käytetään vaikka jotain mittaria niiden tulosten arvioimiseen, niin sopiiko se siihen itse asiassa siihen vaikutusten arvioimiseen vai kertooko se enemmän siitä meidän prosessista. Ja tämä esimerkiksi on yksi asia, mitä Medielli tekee paljon asiakasorganisaatioiden kanssa, että mietitään, että mikä mittari loppujen lopuksi kertoo mistäkin asiasta. Ja tähän viimeiseen kulmaan vielä liittyen, niin se, että miten tuossa Mediellin kanssa toimiessa, niin minkälaisia apuja voidaan tarjota siinä ja mitä ollaan tehty, niin toi ensimmäinen on, että valaistaan just tämmöisiä vähän ehkä hämäräksi jääneitä kulmia, että hahmotellaan asiakasorganisaation kanssa, että onko siellä alueella tai sillä toimialalla vaikka jotain peittävyysongelmaa, että joku joukko ihmisiä ei pääse ollenkaan palveluihin tai pääsee huonosti, mistä johtuu, minkälaisia juurisyitä sieltä löytyy ja mitä niille voidaan tehdä. Sellainen termi kuin medical deserts, eli tämmöinen niin kuin lääketieteellinen aavikko tai erämaa on niin kuin käsitteenä
aika kuvaavaa, että onko jossain semmoinen alue tai joukko, joka ei tavoita ollenkaan niitä palveluita, että on vaan siellä niin kuin ikään kuin tyhjyydessä, kumisevassa tyhjyydessä niiden palvelutarpeidensa kanssa. Me myöskin kiinnitetään huomiota siihen johtamisen tapoihin, että ne eri kerrokset tavallaan ei aiheuta epäselvyyttä ja ristiriitaisuutta, vaan että ne tosiaan menee kerroksittain se työskentely aina sinne niin kuin ylimmältä tasolta sinne ihan arkityöhön niin kuin samaan suuntaan, että pysyy se tavoite ja tekeminen siellä samassa suunnassa, niin kuin tänään teemanamme on. Ja sitten myöskin kiinnitetään huomiota niihin tavoitteisiin, eli tavallaan jos on ensin asetettu joku tavoite ja kehittämisen myötä usein tulee niin kuin uusia tavoitteita, kun tehdään sitä kehitystyötä, niin nousee uusia asioita ja asetetaan uusia tavoitteita, kun on vaikka palautekierroksia siitä, että mikä toimii ja mikä ei, niin katsotaan myöskin sitten sitä, että ne ei aiheuta justiinsa ristivetoa vaikka suhteessa toisiinsa. Niin tämän tyyppisiin seikkoihin olemme arkityössämme törmänneet. Vilautan vielä uudestaan tämän 5 maalin tästä, eli kaikkiin näihin kysymyksiin voidaan saada vastaus kyllä meidän kokemuksen mukaan, mutta se tosiaan vaatii miettimistä siinä, että miten te niitä uusia palveluita kehitätte, että ei sitten niin kuin vahingossa potkittaisi niitä muita tavoitteita nilkkaan ja lähettäisi liian pitkälle jossain niin kuin tietyssä. Ja tosiaan niin kuin digitalisaatiota voidaan myös tehdä niin, että se tukee tasavertaisuutta, se tukee sitä teidän niin kuin vaikuttavaa työtä, että se samaan aikaan parantaa sitä hoidon jatkuvuutta ja tosiaan henkilöstökokemus ja asukaskokemus on hyvä. Ja tähän liittyen oikeastaan ne asiat, mitä me ollaan tehty, niin me ollaan autettu sen niin strategian muodostamisessa toki, ja nimenomaan siitä, että okei, miten se saadaan niin sinne käytännön toimenpiteiksi, miten ne toimintatavat suunnitellaan, ja sitten tosiaan minkälaista sen fasilitoinnin ja tekemisen kannattaa henkilöstön kanssa olla, että se on heille turvallista, ja he nimenomaan kokee, että se tukee sitä osaamista ja jaksamista, minkälaista tukea se johto eri tasoilla tarvitsee siinä muutostilanteessa. Ja tosiaan, että miten se kaikki kommunikaatio ja vuorovaikutus sitten tukee niin teidän organisaation jaksamista ja resilienssiä ja että pääsette lähemmäs niitä teidän asettamia tavoitteita. Niin se kaikki nuo 5 kulmaa ovat mahdollisia, on oikeastaan meidän viesti. Nyt me olemme päässeet tähän diaan asti. Kiitoksia tosi paljon meidän puolesta. Jos antaisitte meille palautteen jollain noista emojeilla, niin olisimme kiitollisia ja saa olla yhteydessä ihan minkälaisessa asiassa tahansa ja näitä keskusteluita mielellään käydään ja sparrataan, kun tavoittelette tärkeitä asioita teidän organisaatioissa. Kiitos minun puolestani. Soila sanoa. Tuolta nousee ihanasti peukkuja ja joku sydän myös ja kiva kuulla, että olette saanut ideoita omaan työhöni ja mä koen kyllä myös, että tässä on niin kuin toi kehikko entisenä johtajana tiedän kyllä, että johtamismalleja on vaikka mitä, mutta toi on sellainen ehkä niin kuin koko maailmaa sopivasti halaava, että mitään ei jää ikään kuin pimentoon ja oli tosi mukavaa, että olitte kaikki kuulolla ja toivottavasti tosiaan saatte tästä omaan työhönne jotain inspiraatiota tai ideoita. Ja tosiaan tallenne tulee myöskin sitten teidän ja kaikkien muidenkin hyödynnettäväksi sitten tulevassa lähitulevaisuudessa, kun Annika laittaa jakoon. Kiitoksia. Oikein mukavaa. Kiitoksia. Kevään jatkoa teille kaikille. Moi. Kiitos.